Joo, olen saapunut Manchesteriin ja kattokaas mikä meininki. Manchesterissa on semmonen joku 550 000 ihmistä ja se on kuuluisa monestakin asiasta. Muun muassa tietenkin futikset ja muut, mutta myöskin manchesterilainen yöelämä, niin se on sitä hoteinta hottia. Suur-Manchesterin alueella asuu joku 500 000 ihmistä ja kello on just sen verran, että tää kannattaa olla bilettämässä. Ja mä en tiedä kuinka moni teistä on koskaan ollut Gay Villageissa. Niin mun mielestä nyt on korkea aika siihen jo sitten tutustua ja meikäläinen lähtee nyt sit katsoa, millainen paikka se on. Siinä on ainakin todella pitkä drag queeni. Se on muakin puoli metriä pidempi. Kirkko Church Live löytyy sieltä. Tää onkin mielenkiintoinen paikka tää Manchesteri. Tää valittiin juuri Iso-Britannian parhaimmaksi kaupungiksi olla ja elää. Ja enkä ihmettele tällä alkutuntumalla sitä, kattokaa muuta kuinka paljon on porukkaa, en yhtään ihmettele, että tällainen valinta just Manchesteriin on kohdistunut. Täällä on ainakin porukka aina kovasti iloisia. Ja jengi kovin kehuu. Mä oon tänäänkin jo pari ihmistä tuolla kentällä tavannut ja kyselee, että millaista se nyt siellä Manchesterissa sit on. Niin ne sanoo, että parhaimmat bileet kautta aikoja. Ja sitten mä kysyn, että onko täällä ketään tyyppiä, kenen kannattaisi tutustua, niin 3 tyyppiä sanoisi, että toi Sir Ratcliffe, eli Manchester Unitedin omistaja, joka on myös Manchesterin rikkain tyyppi, niin sen kanssa kuulemma kannattaa käydä heittämässä ilman muuta yläfemmat. Saa nähdä, tehdäänpä näin, jos näkyy. Upeita baareja. Täällä on pilvin piveen ja niin kuin huomaatte, hiukan on valoisaa, mutta siellä lamput heiluttelee ja kutsuu kulkijoitaan baariovista sisälle. Täällä on todella hieno baari. Katsotaan, jos päästään pikkasen jotain kuvaamaankin, kun mennään sisälle. Tarkoitus olisi tietysti ölpykkää ottaa ja käydä jotain syömässäkin. Viisauden ja vaivannäön kautta. Se on Manchesterin motto ja se selvitetään sitten tänään. Mennään tuohon päätyyn saakka katsoa, että mikä on meininki Ville Hotel. Täällä on tietysti näitä tuntihuonehotelleita aika paljon. Ja totta muuten se on, että ei tää Gay Village ole ihan turhaa nimeä saanut juuri Gay Villageiksi. Ei täällä ole nais- tai heteropariskuntia vielä yhtään näkynytkään. Mutta eipä silti ei niitä odota näkevänsäkään Gay Villageissa. Joo. Juan Live Music. Ja tämmöisestä Tiili-julkisivusta Manchester myöskin tunnetaan ja sitä täällä kovasti löytyykin. Vielä on terassit tässä ravintolassa vähän tyhjänä, vaikka joku jo kova ääntä siellä pitääkin. Katsotaan vähän. That's hilarious. A bit gross, but still hilarious. Ja tuossa on vähän tänään tarjontaa. Kukas hän on? Ground Floor Canal Street, joo. Tää on tosiaan osoitteessa Canal Street. Täällä Pride-liput liehuvat. Ja tohon saa laittaa itsestä. Otas sääkameraa hetkeksi. Noin ikästi ja ota musta kuvaa. Kiitos. Noin, tuli otettu kuva. Joo. Otetaan vielä toinenkin. Noin. Mut nyt mulla on tämäkin kädessä. Mulla ei voi olla kaikkea. Mulla ei voi olla mitään kädessä. Otapa yksi semmonen oikein. Nyt
nyt tietysti moni ajattelee, että eiköhän se Jetro kaapista ulos tuli, niin ei, kyllä se on väärä hälytys sentään pysytään edelleen sellaisena, mitä tässä on nyt ollutkin. Tossakin. Messä tohon, niin mä otan nyt kuvaa susta sitten vuorostan. Tässä sitä on meininkiä. New Union Hotel. Siinä oli, näetkö sä nainen alasti? Näetkö istuu tuossa penkillä? Joo, olipas se. Se oli semmonen. Gay Village on nyt nähty, se oli ton näköinen. Mitä tiedätte, kovat bileet on kuulemma siellä aamusta yöhön. Siinä on vähän nyt sitä tiilipintaa sitten. Aika hienoja nämä rakennukset on. Vaikka tätä joku vertaisi kännipäissä, että ihan on kun Kouvolaa menisi, niin on tässä nyt jonkun verran matkaa Kouvolaa, eikö se? Niin ei nyt liikaa, mutta jonkun verran. Joo. On todella kiva keli. Lämmintä piisaa. Kello on nyt joku 10:30, mitä se mahtaa olla. Niin katsotaan vähän tonne. Ja tonne. Ehkä porukkaa voisi olla jopa vähän enemmänkin. Tässä on muuten tämmönen uudistunut versio. Me ollaan nyt näihin puhelinkoppeihin kurkistettu vähän joka kaupungissa, niin kurkistetaan tähänkin. Toi jumalauta taitaa toimia. Kyllä se ainakin. Niin, kaikki valot toimii, että to call, laita vähän fyrkkaa ja joo. Toi on aika hyvä, kun kerran tommonen onkin. Aasia Hause. No varmaan mentäisikö me tonne päin? Otetaanpa sinne, katsotaan mitä siellä on. Kimpton lukee kellossa, kai sekin jotain tarkoittaa. Tosiaan, niin kuin mä äsken sanoin, niin tästä on puhuttu, että Manchester olisi jotenkin rumaa kaupunki. Mun mielestä täytyy sanoa, että ensimmäiset nämä minuutit, mitkä täällä on ollut, niin ei se kyllä sitä ole. No okei, tuo autoparkkipaikka, se nyt ei ole nyt koskaan hieno, mutta tää landscape kyllä meikäläiselle maistuu. Tätä on Manchester ja siltä totisesti näyttää. Kattokaa, se ollaan jonkun sillan alla. One Magnum. Myöskin Manchesteri on pidetty tai sanottu, että olisi kauhean likainen kaupunki. Mä ihmettelen sitäkin, nimittäin tämän ensimmäisen käsikosketuksen aikana niin en mä voi vahvistaa kyllä missään nimessä sitäkään. Tämmöisiä epämääräisiä puistoja täällä näyttää olevan, mutta mitä niistä sitten? Maailma on täynnä epämääräisiä puistoja. Ja legendaarinen hintavertailu aina kiinnostaa. Käydään vähän katsomassa, minkä näköistä täällä on. No siinä on ensinnäkin tietysti viinakset. Euro 60, Kopparsperi 2,60, mutta jännä ja mielenkiintoinen maku. Sitten on tietysti kirjaosasto. Scrupsista on tullut uusi malli. Ja mulle ei ole kukaan ilmoittanut. Täällä on maito. 1 punta 20. Hall 3,7% fättistä. Vedet on punta 40. No ei tää ainakaan Espanjalle pärjää, voin kertoa nyt. Nessi 4,60. Teet on 2-3 punnan väliin. Sitten tulee tietysti lihaosasto. Täällä joo, meatballs 4,25 varmiksi pyöritetty jauhelihaa 4,80 puoli kiloa, eli se on 9 puntaa 60 pensiä. Joo, beans, noin muuten hyviä. 1,35. Sitten tulee tietysti erilaiset mikroruuat. Tää Tescohan on tosi suuri ketju
Tää Briteissä nyt varsinkin on sitä joka puolella maatakin. Sanoppa mitä maksaa punta 90 on täällä, niin mitä maksaa Suomessa Red Bull? Tää on semmonen 2 euroa. No ei toi nyt sit kauheasti kalliimpaa. Suomen hinnat. Joo. Selvä. Sitten tulee pilkotut porkkanat. Punta 30. Sämpylä 3,60. Se on tosta ihan liikaa. Se on tosta aivan liikaa. Sitten on hedelmät. Ne on joka paikalle 3,60 olisi täällä. Ja muistakaa, nämä on puntina 1 puntaa suurin piirtein. Euro 20 sipsit on 1,10. No joo. Richmond Streetillä. No täällä on pimeetä. Ainahan sanotaan, että älä hyvä ihminen. Mikä sen piippu siellä näkyy takaa? Älä hyvä ihminen mene pimeille kaduille ulkomailla. Ei välttämättä kannata sitä kyllä tehdäkään, mutta me ollaan sen verran isoja ukkoja, että me esimerkiksi katsotaan, että eikä tuo paidan sisällä ole ketään. Siihen on jollain jäänyt nyt palttoa. Rakennuskanta, niin kuin mä ehdin tuossa kehumaan, niin okei. Onhan täällä tuommoista vähän maalausta ja vääntöä ja kääntöjä, mutta missäpä ei olisi. Toi on muuten hieno biisi, kun tuolla taustaa soi. Muistaaksä semmoista elokuvaa kuin Breakfast Club? Yksi kaikki aikojen hienompia elokuvia mun mielestäni. Ne joutuu niinku jälki-istuntoon lauantaina. Ja sit siellä nyt tapahtuu kaikenlaista. Se on niinku haettu, onko niitä nyt 5 vai 6 erityyppistä ihmistä. Keep clear, loading bay. Eli älä jätä kiesiä, tohon voi olla, että tullaan raahaamaan pois. Tässä on vähän uudempaa arkkitehtuuria ja asuntoa. Miksipä se ei? Mikähän se mahto hajoa meikäisen jalan alla. Kyllä se vaan. Kato, siellä meneekin ambulanssi. Thompsonin legendaarinen baari on tossa kulmassa. Ja siellä on joku vähän reippaampi hälytys. Ja tuolta vähän aluetta sitten. Mikäs nyt kun menee niin mahdottomasti 2-kerroksiset pussit menee edellä. Katos, ne on keltaisia täällä. Joo, ja sitten on tietysti valitettavasti, katos, siinä on aika kommeita meininki. Sitten on valitettavasti jonkun verran sitä porukkaa nähnyt, kun ei oo saanut bileitä poikki. Täällä on happy hour. Mikäs tämä oikein on? Mennään kattoo. Kokikset ja muuta. Jaa, se on downstairs. Let's go. Mennään kattoo. Downstairs. Joo, täällä on oikein tämmönen pelimaailma. Tänne on näköjään porukka parveilu yötä viettämään tämmöiseen puistoon. Mikäpä siinä? Ja sitten joku kysyy, että toimiiko siellä voltti, niin en tiedä, mutta Just Eat ainakin. Niin tää on joku tämmönen punsikki nimensä mukainen. Mitäs me sieltä saatais? Korean fried chicken Friday 10. Joo, ei ne näköjään syö täällä iltasi. Tuolla olisi Five Guys, mutta siihen me ei mennä vaikka maksettais, kuten ei myöskään McDonald's. Ne on se wipe my ass bars. Häh? Mandos pitää testaa jossain. Mandos on mennyt kiinni. Anna mä arvaa 10. Joo, mennään tosta haistimaan tätä nuorisopilettäjien tunnelmaa. On se vaan. Nuoriso innoissaan täälläkin. Joo, tuolla olisi Burger King, mutta se jää ihan saletisti. Wingstoppi, oiskohan se auki? Sehän on kova. Mennäänkö kattoo? Menisikö sun vinksit? Ei siinä kyllä mitään englantilaista ole, mutta täytyykö nyt aina jumalauta olla jotain? On se nimi englanninkielessä. Niin joo, mennään tosta. Se menee 2 vai? Selvä.
No täällä alkaa sitten jo tulemaan pikkasen enempi porukkaa niin sanotusti kaduille. No ei. Ei ne nyt ollut vinksitkään sitten. Tänään jatketaan matkaa. Siinä on mäkkäri, joo, mäkkäri me sanotaan myöskin, että ei, kiitos. Täällä on sitten jo aika paljon porukkaa. Ja Ostoskatu, ehkä tää nyt näyttäytyisi hiukan paremmin sitten päivän valossa. Ciao brötte, feel the good max. Monday to Sunday, se pitäisi olla ajat sitten jo kiinni. Ei me mikähän homma nimi tossa? Siellä painetaan hitsi hommaa vielä. Joo, ravinto. Joo. RVT-gruppi toimitusjohtaja vaan terveisiä. Siellä sun äijä hitsaa hulluuteen saakka keskellä yötä. Moni masentus, kun ei ole baari auki, mutta baari auki eikä se ruoka mistä, mutta en meikäläinen. Meikäläinen menee Teskoon ja sitten siitä hotelliin. No ei voi sanoa nyt murjottamaan, mutta sinne tekee pieni iltapala. Se onkin hyvä näköis, pääsee maistamaan vähän. Okei, se oli meidän. Pääsee maistamaan vähän näitä englantilaisia makuja. Mikä vai? No niin, ja tässä ne brittieväät nyt sitten on. Lusikka ja tätä servettiä ei lasketa Teskoon hankinnaksi, sillä meitsityhmä unohti ostaa välineet. Pari Pepsi-baksia, no siinä ei mitään uutta. Tango, ootteko juonut Orange Tango? Brittiläistä maitoa, koko setti tai maitu. Sitten on Vaingari-sipsejä, ne syö paljon täällä. Budge, eli toffee. Sitten pork pie. Tää oli aika hauska mun mielestä ja tosi kovaa, saa nähdä. Ja sitten on tietenkin, kun nää niin kovin näistä intialaisista ruuista tykkää, niin tässä on Italian style Charks Grilled Chicken Spicy Nudjo. Joo, no joo. Katsotaan ja mä ajattelin, että aloitetaan tästä nyt ensin tästä possun piirakasta. Siinä on oikein brittilipun värit. Ja ton näköinen haju. Haisee ihan McDonaldsin takahuoneelta. Tiedätkö semmonen ranskalais niinku rasva? Katsotaan mitä se on. Todella kova. Todella saa tehdä töitä. Töitä vaan. Ja kattokaa, sit se on ton näköinen. Sisältä ehkä pieni mikrotus. Se olisi voinut olla. Oikea kyllä. Tää on Sä et oo koskaan syönyt semmoista kuin nöttetti. En tietääkseni. Joo, sama kuin se. Entäs maito? Se on muuten one pint. Ne myy kaljaa ja maidon samassa koossa. Ei jatkoon. Entäs tää, minkä mä ajattelin pääruokaksi? Mä ajattelin, että tää olisi ollut alkuruoka, pääruoka, Jelly Babies ja Silviisi. Katsotaan tää. Tosta otetaan ensin tuo. Jaha! Se onkin, kato, kätevästi jo tajuttu laittaa tommoseks vähän pienemmäksi. Haju on paprika, tai tietenkin kun mun nenä osustuu paprika. Tää on nyt se. Oikein hyvä. Jatkoon. Ja sitten mä otin nää ihan että varmasti saa proteiiniä. Ja sen takia, että mä yleensä ja nyttenkin inhoon tätä vainkaaria. Se on hirveet. Joo, tää on, jotkut tykkää, jotkut ei, mulle ei jatkoa. Tässä mun illallinen
Mä syön tän, sitten pisut ja pesut ja ei muuta kuin maille. Jatketaan huomenna. Erinomaista huomenta vaan Mosley Streetiltä. Meikäläiselle ei ollut mitään tekemistä, niin ajattelin, että käveläänpä nyt aamulla, kun tuli herätty, kello on vasta joku 8, niin tuli herätty sen verran aikaisemmin, niin kurkkaillaan vähän näitä Manchesterin kohteita ja jos löytäisi jonkun pienen aamupalapaikan. Siinä on lippuja ja tarkastajat lähdös englantilaisen kellosepän tarkkuudella tsekkaamaan mikä on homman nimi. Nyt äkkiä vaan lippuja ostamaan, jos satut ole kyydissä. Onpas kyllä upeat silhuetit. Siellä brittiliput heiluu ja tunnelma on hyvä. Ja tässähän me nähdään myös, että ratikat kulkee kovasti. Ja yksi upea kohde, mitä piti oikein tulla katsomaan, on tietysti tämä mieletön rakennus. Se on kaupungin talo. Se on todella hieno, mutta niin kuin huomaatte, että se on pussissa. Pitäisi remontti valmistua vuonna 2026 ja kai se siitä valmistuukin. Tämän rakennuksen tarkoitus on symbolisoida sitä Manchesterin nousua teollisuudella ajalla. Se on Lloyd Streetillä, mutta eipä me tuosta paljon kyllä nyt nähdä. Joo. Ja myös Manchesterista löytyy Chinatown, joka on toki, vaikka jossain on väitetty, että tämä on Britannian suurin Chinatown, niin ei se kyllä oo. Ei oo. Kyllä Lontoossa löytyy suurempi. Eipä tääkään muuten oikein miltään tässä päivävalossa ja aamulla näytä. On siinä muuten paikka asua Chinatownin hölinä alapuolella. Tähän sitä porukkaa kokoontuu sitten maistelemaan Aasian makuja innoissaan. Mistähän mä löytäisin kahvetta nyt? Ja mitäs me täältä löydämmekään? Vuonna 1823 perustettu Art Gallery, eli tuttavaisemmin taidemuseo. Tää on kuulemma sitten niille, ketkä on taiteen ystäviä. Ja miksei nyt voi vaikka muuten vaan kulttuurihistoria kiinnostaa. Täällä on 25 000 teosta, eli merkittävä kokoelma voidaan varmaan sanoa. Tunnistat sen näistä pylväistä ja ton ratikan piipeistä. Montako vaunua siellä oikein tulee? Joo, eli tommonen se on nyt kiinni, mutta tossahan me nähdään tiistaista sunnuntaihin 10:00 5 pääset sisälle. Lipuhintaa tässä nyt missään ei oo, mutta ei kai ne nyt ihan mahdottomia. Tää löytyi meille Black Coffee-paikka. Meikäläinen otti vielä tommosen cinnamon bunny, eli pullan kanelilla. Se vähän lörpättänyt näyttää ihan se. Siihen hyi ja tääpä ja no joo. Ja sitten tuore mehu. Kahvittelijoiden paratiisiksi tätä Manchesteria voisi myöskin kutsua. Täällä on nimittäin tosi paljon ja tosi ihania tämmöisiä kahviloita joka nurkassa. Ja tää setti oli 10,30 siis punnissa. Eli olisiko se nyt sitten se 14 euron luokkaa. Toi muuten orange juice, en mä tiedä minkä takia se piti nyt noin laittaa. Folkengstons Pure Pressed Cloudy Apple Juice. Apple, okei, no mä terasin orange juice, mutta nyt mennään sitten omenalla. Se siitä omenamehusta oli muuten mahdottoman hyvät. Edessä siinä tää Market Street, eli
aina kovasti olla innoissaan reissulla, että mihin saisi rahasta tuhlattua ja mitä matkamuistoja voisi ostaa ja minkälaiset on shoppailumahdollisuudet, niin this is the place to be. Sitten täällä löytyy sitten ostosmahdollisuuksia muutaman kilometrin verran. Urban Outfitters esimerkiksi. Aika paljon koditonta sakkia täällä näkee muuten yllättävän paljon. Verrattuna esimerkiksi Lontooseen tietysti. Mä nyt olin Lontoossa vaan sen ihan ydinkeskusta sieltä noin korjataan ilmeisesti pois, mutta täältä ei. Kyllä on inhottavia ihmiskohtaloita. Selviytymismahdollisuudet ei täällä Englannissa ole ainakaan paremmat kuin Suomessa, jos noin käy, että asunto alta lähtee. Mutta anyways, mennään iloisempiin asioihin. Täällä siis, tuolla on esimerkiksi food court, löytyy varmaan kaikenlaista muutakin kuin toi McDonald's. Ostosmahdollisuuksia siis löytyy. Ja ai että kun on mukava tälleen aamulla, no on kello jo 11, niin kipitellä täällä. Siinä on valtavan kokoinen pharmacy ja beauty samalla, eli lääkkeet ja kauneus hoidetaan samassa paikassa. Ja kuten huomataan, niin siisteys, se vaan täällä jatkuu. Ja ai että tuolla on Market Spencer. Se on myös semmonen monen pojan ja tytön unelma, että voi kun pääsis joskus edes Marks & Spenceriin. No, täällä Englannissa niitä on. Tervetuloa vaan! Ja sitten tärkeä nähtävyys, eli Manchesterin katedraali löytyy täältä. Ja hienohan tää on kuin mikä 1200-luvulla tehty. Ja on kaiken maailman perintökohteita ja muuta. Tuossa se kaikessa komeudessa on. Onkohan toi tuossa yläpuolella asunto? Jos on, niin kyllä on hieno ja hyvässä paikassa. Kerta kaikkiaan. Tän story on sellainen, että joskus viikingit pisti tämän kauneuden tasaiseksi. On siinä muuten ollut hakkaamista, jumalauta, kun joku viikinkipäällikkö on sanonut, että hajotetaan toi kirkko. No joo, siinä voi muutama vuosi mennä, mutta aletaanhan pojat hommiin ja juodaan samalla muutama bisse. 1215 alkoi tarkalleen ottaen tuo rakentaminen ja täältä se vasta hienon näköinen onkin. Kävelään vähän tähän suuntaan. Täällä on ollut aikaisemmin jotain kouluja ja sairaala toimintaakin, niin kuin tietysti monessa kirkossa on ollut. Ja kattokaas tämän sijainti. Tästä tullaan komialle sillalle ja siinä se vaan virtaa kaikessa rauhassa toi joki. Joo, pieni remonttikin käynnissä. Mennään hiukan kattoon, niin nähdään paremmin tää alue. Siellä paarit pistävät pöydät ja tuolit esille ja sitten lähdetään taas päivän koitoksiin ihan oikein. Mä luulen, että meikäläinen käy nyt nopea suihku tuo hotellilla. Hotelli oli muuten 110 € yö. Semmonen kuin Double Tree by Hilton. Ei ollenkaan hullumpi. Eikä se hintakaan nyt mahdoton oo. Alle 100 ei oikein tahdo
tahdo hotelleja enää löytää mistä. Porissa oli ollut tarjous 89 € yö. Joo, nyt suihkuu ja sen jälkeen sitten ihmettelemään vähän Stratfordin jalkapallostadionia. No joo, tässä matkalla kun kävelee hotellille, niin on täällä kyllä sitä tiiltäkin. Aika jännän näköinen mainos. 28 years jälkeen, joo. Sitten on pääkallot tossa. Ja sitten on toinen kallo tossa. Ton näköistä rakennelmaa täällä on ja tunnelma on kyllä yllättävän hyvä. Mennään tonne. Ja noita on paljon noita mehiläisiä piirretty tänne seinille muuten niin kuin tuolla näette. Siinä on varmaan joku tarkoitus, mikä ei ole ihan mulle auennut. No joo, tän näköistä sivukujameininkiä. Tässä on sitä manchesterilaista elämää ja tyyliä. Back Piccadilly. Täällä on varmaan ihan raivoisat bileet öisi. The Rat at Pigeon. Rotta ja pulu. Mun mielestä on kiva tämmösiä reissulla niin kävellä tää vaan nurkissa. Sama se, vaikkei nyt aina kaiken maailman nähtävyyksiä ehtis pongaamankaan, mutta on niinku ihan kiva katsella, minkälainen se elämä sitten kulloinkin ja missäkin on, miten kaupunki elää ja sykkii. Siinä sykkii ainakin ukot. Joo, se otti tämmösen pienen vesisateen tähän. Meillä on edelleen vuokralla tää Mazda 3 ja täytyy sanoa, että vaikka täällä on se 550 000 ihmistä, eli melko suuri kaupunki, niin ei tää kyllä mitenkään mahdotonta ajaminen on. Muistaa vaan katsoa joka suuntaan hullun tavalla. Ja sitten toi kulma on tuolla vähän hankala niin kuin havainnoida. On tietysti tottunut ajamaan ratti toisella puolella. Semmonen pieni knoppitieto Englannista, mikä ainakin meikäläisen yllätti täysin, niin Iso-Britanniassa ei joku 76 kaupunkia vain. Kyliä sitten on tietysti hulluuteen saakka, mutta kaupunkeja ei ole. Ja kun vaikka vertailukuna käytetään Suomea, missä on 106 kaupunkia, niin Suomi on 30 kaupunkia suurempi paikka. Me tultiin sneak peekiin Tesla-firmaa ja katsomaan, että liikkuuko Teslat. Ja täytyy sanoa, että on kyllä hiljasta kuin huopa tehtaassa. Hei, siellä on Etihad Stadium, eli Manchester City pelaa siellä kaikki kotiottelunsa ja meininki on aivan hulvatonta. Englantilaisethan on futishullua kansaa, mikä on tavallaan kato, siinä on laitettu tommonen Tesla, Pride Tesla, aika hieno. Eikö noin vois kaikki olla tollasia? Ihan saman tien, jos sais vähän väri. Niin, britit ovat futishullua kansaa, mikä on tosi ihmeinen juttu, kun ei ne koskaan siinä pärjää. Ei sais nauraa. Mä olen kerran ollut katsomassa futispeliä tuolla Old Traffordilla, joka on ehkä vieläkin semmonen legendaarisempi paikka. Pitäisikö muuten käydä sielläkin? Käydään kattoo sekin joo. Ja silloin pelasi just Manchester United, joka on ihmeellinen. Olisiko se nyt tällä kaudella ollut 15? Lähellä kuitenkin putoamista, että niin vaan ne suuruudenpäivät loppuu tommoseltakin joukkueelta. Ja pelasi juuri Manchester City vastaan. He hieros 0-0 tasapelin. Näin se vaan menee. Mutta siellä joku on järjestetty hienosti, niin tää Old Trafford sitä on. Siellä on hotelli, mistä voit samalla katsoa vähän futismatsia. Eikä ole edes kauhean paha
hintainen ja tässähän se nyt sitten on. Manchester United on pelannut vuodesta 1910 kotiottelunsa tässä ja hauska juttu on semmonen kaveri kuin Bobby Charlton. Joo, Bobby Charlton, niin se antoi täällä lempinimen The Deirdre of Dreams ja nyt tietysti se Dreams tällä kaudella oli se, ettei Manchester United tippunut eteenpäin. On muuten mielenkiintoinen homma se, että kun kesä alkaa, niin jalkapallon pelaajat lopettaa pelaamisen ja pitää kesälomaa. Luulisin, että kesä olisi sitä varten, että pelattaisiin vähän tuommoista jalkipallia. No niin, nyt ollaan sisällä sitten Old Traffordilta. Saatiin oikein tämmöiset nauhat, että oho, sekin on väärin päin muuten toi kuva ehkä toi hiukan helpottaa. 15 puntaa, niin pääset katsomaan. Kentälle ei kuulemma ole mitään asiaa. Ei tänään eikä huomenna kun sataa, mutta katsotaan nyt mitä tää museo sitten. Mielenkiintoinen ja pitkä historiahan tällä on. Manchester Suite. Tällä on vuodesta 1910 saakka täällä on potkittu palloa. Noin. Ja ai tätä tunnelmaa siinäkin heti David Beckham toivottaa tervetulleeksi tänne upeaan museon. Ja täällä on muuten trophyt, eli palkinnot. Ja kyllä täytyy sanoa, että on Manu niitä pikkusen haalinutkin. Tänne stadionillahan mahtuu 74 000 ihmistä mulvimaan ja ylvimään ja kannustamaan omia voittonsa. Kattokaa, siinä on pokaali poikineen. Coupe UEFA. Ai että mä haluaisin nostaa pojan kattoon ja sen jälkeen välittömästi mennä sen kanssa saunomaan. Mr. Turner. Good afternoon. Good afternoon. Manchester United. The museum is located over 3 floors. Tää lähtee heti kuulutukset päälle ja kuulotettiin, että 3 kerroksessa on tavaraa. Roll of Honor. Tunnistatko ketään? David Beck, Tommy Taylor, Billy Whelan, Walter Creamer, Tom Curry ja Bert Whaley. Siinä sitä on porukka poikanensa ja siellä on kävelykepitkin. Silloin kun annetaan pelille kaikki, niin silloin mennään kentälle kävelykeppien kanssa. Who's that team we call United? No, minäpä arvaan Manchester. Mitäs täällä on? The Long Fight Back. Niin, tää kertoo tietysti, kun museossa, kato mikä hattu. Germany 73. Mä voisin pitää vielä hattua päässäni. Ja siellä on Barclays Bank lahjoittanut Alkoma Holly pelaajille. Ei todellakaan käy. Yksikin väärä liike, yksikin väärä teko, niin te ette tällä kaudella enää pelaa. Nämä on muuten aika hauskoja nämä hatut. Erilaisia, siellä on Fav. Hooliganismi, okei, täällä otetaan vähän kantaa sitten siihenkin, että ei saisi hulikoida niin kamalasti kuin pelataan. Siinä olisi muuten kovaa valuuttaa, kunnon paita. Eikä nämä liivitkään kyllä kylmäksi jätä. Se on varmaan jonkun huuligaanin liivi nyt sitten. Mennään kerros alaspäin. Täältä löytyykin sitten pelaajien paina. Please mind your head. Jaha, sieltä tulee turistia vastaan. Joo, nyt ollaan sitten toisessa kerroksessa. Aika jännää, mutta jos me oltais haluttu sinne Red Cafeen, niin me oltais jouduttu menemään kyllä yksi ylöspäin. Sir Bobby Charlton. Kaikki muistaa. Thank you, kiitos sulle. Sinä annoit joukkueen eteen kaikkes. Afrikassakin ollaan käyty näköjään porukalla. Siellä on otettu boa kantoon. Ja erilaista Manu-tavaraa. Trinity. On kyllä, täytyy sanoa, että jalkapallo on tietysti ollut tuotteistettu ja kaupallistettu jo vuosikausia, tai vuosikymmeniä paremminkin, mutta nämä on ehkä onnistunut parhaiten kuin ketään. Tässäkin Stadikka tekee nappulaa, eli käärii tuota
Samalla vaikka pelaajat on ollut kesälomilla vaikka kuinka monta viikkoa. Ja siinä osuu vähän, että mitä tarvii jalkapalloille. Fluid-nesteet, vitamiineja tarvii fats, eli hamburger, carbohydrates, proteiinas. Sitten ne tarvii myöskin korjaustyökaluja. Jaha, tänne loppuskin tämä. Joo. Niin, siinä on Zlatan Ibrahimovic. Se on ainakin meille pohjoisen kasvatelle tuttu pelaaja. Gary Neville on myös totta kai. Pat Gerard. Kyllä mä senkin nimen. Ja Erik Cantona. Sä et ollut syntynytkään, kun Erik Cantona työnsi jo palloa maalille. Siinä nähdään vähän pituutta. Eli 150 sentin raja on tossa, niin siinä väännetään. Joo, David Beckham on ollut 183 senttinen. Sitten on Nemanja Matic, 194. Ja Nemanja, sä menet maaliin. Mä en muuten tiedä, onko se maalivahti. Ja tässä on näyttely sitten kovista pelaajista. Peter Schmeichel, muista maalivahti. Johnny Gary, en muista. Steve Bruce, en muista. Duncan Edwards, never heard. Erik Cantona, no joo, se käsiteltikin, sen mä muistan. Oli kovan luokan pelaaja. Roy Keane. Ja sit legendaarinen punainen kahvila. Ai että. No, punainen tää kahvila onkin. Mä luulen, että me taidetaan ottaa Ai siellä on menutkin. Katsotaan vähän mitä saa. No pizzat, burgerit totta kai mahdollisimman. Josta 17,5 puntaa on burgeri. Totaali juoma. Joo, ja Mitä maksaa piisa, niin katsotaan beard wine, lager, 6 pounds, joo. Joo. Katsotaan vielä tonne. Kivat värit. Ja siitä rullate, rakate rullate. Sellainen oli Manchester kaiken kaikkiaan. Kyllä täytyy sanoa noin niin kuin loppukaneettina ja yhteenvetona, että mielelläni tänne uudestaan tulen. Tämä oli paljon parempi kuin mun ensimmäinen reissu tänne. Silloin tuntui, että täällä ei oikein mitään oo. Mutta nyt ajat ovat kerta kaikkiaan muuttuneet ja kattokaa nyt vielä vähän muistohomma. Kiitoksia, että katsoit Manchesterin jakson. Suosittelen kaikille Manchesteria ja ei muuta kuin seuraavaan kaupunkiin.